teen tämmösen pienen matkablogin sinne. No en ikinä käynyt siellä, niin olen aika innoissani. Ja vaikutti ainakin kuvien perusteella mielenkiintoiselta, että lähdetään katsomaan millaista siellä on. Jee, lomalla. Ollaan Tompan kanssa täällä Vallisaaressa. Vanha linnake. Okei, ihan hienon näköinen. Kiitos kun katsoit tämän videon, muista tilaa mun kanava ja muista tykätä tästä videosta. Ja mä teen myös printtejä, että jos haluat tukea mun pienyritystä tai tätä kanavaa, niin linkki löytyy tuosta alhaalta. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!